Ja sitten ostin Kinasta tällaisen paidan. Eli tää on niinku toppi. Tää on ihan hirveen pitkä, et mä en sit tiedä. Mä voisin leikata tätä ehkä täältä vähän pois. Ja tää maksaa siis 12,95 Kinasta. Sitten Kupukselta. Kupukselta ostin tällaiset sukkikset. Nää maksaa 8,90. Ja nää on vissiin Savon 8,50 kipria kai. En oo varma. Semmoset. Sitten ostin 3 alushousut tuolta Kupukselta. Tämän värisiä. Nää on tämmöset pitsit. Ne sai 3. Mites se oli? 3 kahden hinnalla ja yhdet maksoi 6,90. Elikkä jotain 14 €. Ja sit vielä tällaiset shortsit. Nää oli 14,90. Ihan perus, nää on Anna Demin. Eiku, joo. Näissä on tällaiset lapsitukset. Sitten, mä en muista kaupan nimeä, mutta se yksi korokauppa, mikä on Jyväskylässäkin, mistä myy näitä Montinin tuotteita. Näitä sai 3 € per kappale. Ja tää oli normaalihintaisesti 7 €, eli aika hyvä alennus. Ja nää on tämmöset ristikorvikset, missä on tollasia plingejä tuolla. Sillaiset. Ja viimeinen tällainen läpinäkyvä paita, missä on tasku. Eli tää on toppi. Siis tuolta Spirit Storesta. Makatop niminen. 14,90. Jep. Semmonen. Eipä siitä varmaan muuta kertoa. Musta tää oli hyvä lyhyinen verrattuna tohon toiseen. En mä tätä edes sovittanut. Mä vaan nostin. Mut joo. Okei. Siinä oli ostokset. Tää oli mun eka ostosvideo. Laittakaa mitä tykkäsitte. Jep. Moi moi!